tää fiisti on tää. Ei vittu! Älkää pullatko. Pullataan. No mä oon Dalaranissa sitten. Äläkää Mitä me nyt duunata oikein? Mennäänkö vai? Voidaanko summella kesken kombat? Ei varmaan. Oi vittunen hei. Semmonen pikkunen siellä. They do not understand the dangers within. Meitä hitokiviä sellainen niinku nimisistä niitä työkseen. Siis Mitä? ante vittua! Se on taas demon petit. Ei jumalauta. No, ei me näitä voida tappaa. Porokaa, velppi tulee sieltä takaa. Velppi tulee. Aha, siellä on taas impit. Ei jumalauta. Imp ei pullaa Imp ei pullaa Kyllä sieltä taas joku liila voltti lähti siihen. Ei ollut meikäläisen toi kyllä. Nää voi hypätä tuolla lavan pois. Vai? Tuollaanko ne pois? Nää voi juosta ohi. Tää ihmeen keybindia mä oon nyt mennyt painaan, että mulla ei enää mikään cooldownit eikä mitkään keep. Se on Ankorin näköjään. Charrul, kun edoissa raideissa on mitään järkeä käydä enää. Healeriksi. Saatais vähän jotain järkeä siihen. Raidille. Ne on niin vedä avain sisään vaan. Toukko haluu Joulille. 2, 1. Älä jaksa. Mulla on knockhoodi. Se on Allun kossi 20. No nyt sun on pakko tulla. Ei vitun kukkarun. Ja mutta tässä on oikeesti olla niinku legit, ei menee retardit, jos tätä ei pääse. Jotain pitää olla niinku pielessä. Miten se, exploitasko se puuli vai? Jonoon. Kaikki jonoon. Siinä on semmonen jonosysteemi. Kaikki. In the rafters, my sacred library has become possessed by the Shah. You must destroy the source of the corruption. 4, 3, 2, 1. You're useless.
Kaikki tänne. Piiletitkin. Oh. No niin. Kattokaa mihin lennätte, tuhokkaa tonne sivuun se yksi seinä. Ja siellä meni 5 seinää hajalle. Ylhäällä hyvä floor povi tänään.